vasemmalle, sana saatte oikealle. Se on oikea. Ja Hellwood aloittaa. Jee. Yeah. Saat tulla. Jee. Yeah. Huoleen. Kuka vie miestiin kotiin, kun sä tuut puoleen? Ei ainakaan tän sanan saattaja, kuinka eikö sä tajoit, mä oon hautaan mahtava. Oikeesti tääl on jotakin, mikä tavalla yks MC, kaks miki, yks biaaaat. Sä voit pois tältä, hei lava vaikka päättä, siihen ei tarvita ämmä, se on sää. Joo, mä nää saat ymmällä, et todellakaan nää, etkä ymmärrä. Mitä täällä tulee tapahtuu, sä tuntlet kuin sä havahtuu. Poika, mä puveistan sut pois, sä haihdut, katot. Nyt sä vasta pääset tähän räppihomman jyvälle. Eiköhän laiteta tää huppari kiinni, kun oot joutunut valtaiseen pojan kinkkiin. Tässä vaiheessa siellä pieni juridinen huomio, mun jokainen lainio, te jättää kuoleman tuomio. Et sä vittu saija, mitä vittu Suomi jo. Et sä saija duuna vittu tossakin. Mitä vittu takahuones jäpä bossakin. Mitä vittu täysin hallittuu. Jäpä tulee lavan vittu täysin kahlittuu. Suu kiinni, pistä kitan kiinni. Vittu raksu pää, osta vitamiini. Yeah, äijä meistä vittu noppii. Osa tässä koppii, saa nyt kumpa hoppii. Yeah, pistä kädet ylhäälle vielä. Et sä saija meitsi duuna, oon mä vielä tiellä. Siellä mä vodinkan tässäkin. Jos haluut heitä setti, heitä sunkin elämässäkin. Yeah, äijä haluu vittu piilaa. Äijä ämmille bitch ei diilaa. Ei se tuu vittu toimimaan. Mä voin näistä saani salkarimme poimimaan. Ja äijä hommat, miten jätä sä pommat. Jos sä duunat, miten duunat, niin kommaa. Yeah, sekä tuut duuna vittu vittu jaskakin. Kun denamit duuna täällä musiikkaan nää markkakin. Lukeeks siinä baby, haluut heitä lady. Haluut heittää spiikkaa. Duuna mitä duuna se on turhaa valittaa. Alittaa tai spiittaa. Ota tippi. Sä voit eilen mit meitsi. Yeah. Joo. Antakaa kun mä näytän mitä räppii. Pitää oikeesti panostaa. Yleisö kysyy ettei voi lopu koskaan. Se vaan jatkaa ja jatkaa. Jatkaa ja jatkaa. Jatkaa jo matkaa. Oikeesti poika. Sä oot niin heikko. Kato itteen sä tiimon kun räppäävä muumi peikko. Hyvä yritys. Kiitos. Annetaan pienen kättä sanatahteen. Yeah.